No niin, tästä se lähtee nyt. Käytävä on pitkä, mutta avonaisten ovien takaa pitäisi olla käytävään pääsy. Ja siinä on Svetlana töissä. Ja tuolla oli pari yötä tehohoidossa noiden ovien takana. Ja sinne ei pääse kuin tunnusluvuilla ja magneettikorttijuovilla. Tässä hiukan maisemaa sairaalaikkunasta Moskovaa katsottuna. Tuossa kuvan keskellä siinä on nyt Irlannin suurlähetystö ja Albanian suurlähetystö. Mielenkiintoinen yksityiskohta noista kerrostaloista, niin parvekkeet on katettu tuommoiseksi pieniksi lisähuoneiksi. Niitä on monella. Mutta lähdetäänpä nyt tän portaita pitkin pari kerrosta alaspäin. Tällä meikäläisen reitille, mitä käskettiin kulkia, että syke nousee sopivasti, jotta tuonne 24 tunnin EKG-laitteeseen saadaan oikeaa dataa sitten, mitä ne pääsee analysoimaan. Mä lääkärit täällä. No niin, 14 kerroksesta tultiin 12 ja kävellään 12 kerrostusta läpi ja noustaan talon toisesta päästä portaat ylös. Näköjään kans ruokailu kesken. Mä kerkesin jo tuolla syyä.
hyvältä tuoksu tuo eväs. Tuossa oli päivystyskopissa ihan nätin näköinen sairaanhoitaja, mutta en kehannut ruveta zoomailemaan tällä laitteella sitä. Olisi liikaa herättänyt epäilyksiä. Nyt tää automaattinen valotus tarkennus lukittu. Mitä mä tein tälle? No niin. Nyt löytyy portaat ja lähdetään menemään näitä pari kerrosta ylöspäin. Tuo oli aika fiksu näköinen kerros tuo 12. Mutta ajattelin, että voisi tuossa tuo, oliko se nyt 7 kerros, niin sen kävellä kans vastaavalla tavalla, niin siinä näkee vähän kontrastia. No niin, ja taas 14 kerros. Ja kyllä tuntuu, että vähän pumppu hyppii. Elikkä tää tekee ihan eetvalttia. Ja takas hommaa huoneeseen. Tässä on sitten omasta huoneesta näkymää Moskovan kaupunkiin ja aika yksitokkoiset näkymät, että tuossa autoja liikkuu yötä päivää ja ei niinkö ihmisiä sillä lailla näe. Että tuolla tien toisella puolella nuo kävelevät ihmiset, ne on niin pieniä, että ei niistä saa mitään selvää. Ja täältä näkyy myös nuo Moskovan pilvenpiirtäjät. Nuo pitäisi olla Euroopan korkeimmat rakennukset käsittääkseni, jos nuo on niitä. Mutta niin, muuhun ilmansuuntaan mä en ole mitään yhtä korkeaa rakennusta nähnyt, niin nuokaan ne on. Jep.